Tämän päivän ohjelmana meillä on matkalla opittua, mitä vierailut brasilialaisiin spiritistisiin keskuksiin meille opettivat. Ja osa 1. Osa 2 tulee sitten kesäkuun ensimmäisenä sunnuntaina. Ja taustana on, että lokakuussa viime vuonna järjestettiin ryhmämatka tutustumaan Brasiliassa toimiviin spiritistisiin keskuksiin, hyväntekeväisyysinstituutioihin ja sairaalaan, jotka toiminnassaan nojaavat Allan Kardinin teoksessa esitettyihin periaatteisiin. Ja tilaisuuden aikana matkalle osallistujat kertovat kokemuksistaan ja havainnostaan. Tämä on enemmänkin keskusteluja, ei niinkään luento. Kello 15-15.30 on energiasiirto heille, jotka tuntevat siihen tarvetta. Meillä on sitten varattu paikka sitä varten, niin me voi mennä. Ja sitten on tilaisuuden päätös ja keskustelua. Mä nyt oikeastaan voisin tehdä sillä tavalla, että mä kutsuisin. Mulla on itsellä sitten varattu loppuun muutama slaidi tähän. Niin mä voisin kutsua nyt ensimmäisen esityksen. Voisiko vaikka Minna tulla tänne kertomaan pari asiaa matkalla? Me tulemme kuulemaan Minnalta. Mikko tulee kertomaan muutaman omakohtaisen kokemuksen. Ja sitten myöskin Eija Sokerina pohjalla sitten kertoo omia kokemuksia. Kiitoksia. Joo, hei vaan. Minna Kokiniemi ja olin mukana matkalla ja Pekka on antanut mulle sitten yhden kohteen kuvattavaksi. Tämä kohde, mikä mulla on, niin onko jotain kuvia siihen liittyen? Tai onko sieltä paikasta kaupungista? Mulla on itse asiassa aika keskeltä tätä matkaa. Jostain syystä Pekka halusi aloittaa tällä. Tämä oli siellä, hetkinen, se ei ollut Salvador, vaan se oli Belo Horizonte. Belo Horizonten tällainen spiritualistinen, sen maakunnan tällainen spiritualistinen keskus, jossa oli myös tällainen lääkärin vastaanotto, että siellä oli lääkäreitä, jotka oli sekä spiritualisteja että lääkäreitä tai psykologin tai psykiatrin toimenkuvan ihmisiä. Ja siellä paikassa hoidettiin ihan maallisia vaivoja ja sitten luultavasti myös tällaisia henkeen liittyviä vaivoja kanssa. Ja me päästiin tutustumaan erilaisiin koulutusrakenteisiin, mitä siellä oli. Ja tämän paikan erikoisuus oli se, että me päästiin myös seuraamaan hyvin mielenkiintoista prosessia, joka oli, kuinka autetaan näitä esimerkiksi syöpään sairastuneita ja heidän perheitään. Ja siihen hoitometodiin, kun yleensä jos jollakin on joku sairaus tai vaiva tai henkinen ongelma, niin siihen ikään kuin koko perhepiiri on sen vaivan piirissä. Että se ei ole vain se ei ole vain yhden yksilön kulma, vaan yhtä lailla tarvitsee tukea myös ne omaiset. Ja mä saatoin olla tutustumaan sellaiseen ryhmään, jossa meitä oli muitakin, esimerkiksi Eija oli siellä samassa. Me tutustuttiin sellaiseen ryhmän toimintaan, joka auttoi hyvin terminaalivaiheessa olevien syöpäsairaiden sukulaisia ja niitä perheenjäseniä hyvin kauniilla tavalla. Niin kuin tällaisen keskustelun ja mielikuvatyöskentelyn muodossa he niin kuin auttavat näitä aika monia perheenjäseniä. Tuntuu, että aika monet oli esimerkiksi kyseisten ihmisten lapsia tai muita läheisiä sukulaisia. Ja se oli kyllä ilo seurata. Samaan aikaan toisessa huoneessa Pekka ja Ahti ja muutkin ihmiset, ne oli seuraamassa sitten taas sellaista toimintaa, joka oli tarkoitettu niille syöpäsairaille itsellensä. Eli siinä hoidettiin kumpaakin osapuolta. Ja siellä yhtä lailla tehtiin mielikuvatyöskentelyä siellä toisella puolella sitten. Ja mitäs muuta mä osaisin tähän sanoa. Se itse paikka
Pekka, sanoisitko sen paikan virallisen nimen? No, no tämä on Belo Horizonte, toivon sitä näkymää, minkälaista siellä oli valtavan suuri kaupunki. Tuossa on heidän näkymä, eli se on siellä Brasiliassa näitä tämän Allan Carnegien elämän katsomuksen omaavia ihmisiä on noin 4 miljoonaa. Ja Belo Horizonte on Minas Gerais osavaltion pääkaupunki, ja siellä on sen osavaltion lääkäreiden yhdistys, jotka ajavat eteenpäin, tuovat esille tätä näkökulmaa. Ja heillä on yhdistys, joka toimii tässä rakennuksessa, ja koska ne lääkärit toimivat hyvin paljon siinä yhdistyksessä, heidän myös oma henkilökohtainen konsultorio tai no, niin, heidän vastaanotto oli sitten myös siellä, että siellä oli ihan, me nähtiin tällaisia hyvin miellyttäviä lääkärin vastaanotto, psykiatrin vastaanottohuoneita, jossa sitten pystyttiin ihmistä hoitamaan kokonaisvaltaisesti. Ja sellainen hieno lääkäri, joka on täällä Suomessakin vieraillut, Andrei Moreira, niin se oli hänen, missä hänen yksityisvastaanottonsa oli. Ja hän oli meillä niin kuin, oppaana täällä tässä kaupungissa myös, ja oli tosi mielenkiintoista seurata sitä. Ja sitten se yksi keskeinen kohta täällä samalla paikalla oli se, josta varmasti joku muu tulee kertomaan, oli André Luisin sairaala, joka on sitten todellakin psykiatrisiin, tällaisen addiktioihin keskittyvä iso sairaala, jossa hoidetaan montaa sataa potilasta sekä avohoidossa että ihan siellä sisältä. Niin Andrei Moreira on yksi niistä lääkäreistä, joka toimii myös täällä. Että hän toimii näissä 2. Ja täällä mä olen ymmärtänyt, että se oli vapaaehtoistyönä, kun hän toimi siellä Andrei Luisin sairaalassa. Kyllä, pitää paikkansa. Hän toimii käytännössä mediona siellä. Joo. Ja todellakin meillä oli sellainen ilo, että me päästiin myös tämän psykiatrisen sairaalan medioistuntoon, joka siis ei varmaan aukene kovin monelle ihmiselle. Ei ole niinku sellainen mahdollisuus, en usko, että on kovin yleistä. Että kiitos vaan Pekka ja hyvien järjestelyjen, että meillä oli tällainen mahdollisuus. Se oli todella mielenkiintoinen. Ja brasilialainen medioistuntohan on erilainen kuin mitä yleensä Suomessa on totuttu näkemään. Että siellä on useita medioita paikalla ja muuta avustushenkilökuntaa. Ja se niin kuin tapa on hiukan erilainen. Ja yleensä on tarkoitus auttaa ihmisiä, joilla on vaikka vaikeita ongelmia. Ja siksi on ikään kuin tuntuu, että se on vähän enemmän lääkinnällinen kuin mitä meillä on sitten enemmän sellaista vähän niin kuin toisen tyyppistä, miten me ollaan täällä vaikka Suomessa totuttu näkemään mediotyöskentelyä. Mutta on aihe, edelleen oli tämä klinikka tai yhdistys. Siellä siis monta osaa siellä koulutettiin ihmisiä ja sitten siellä kävi näitä potilaita. Sitten siellä oli kirjapaino, siellä oli näitä alaan liittyviä kirjoja julkaistiin. Ja mikä onkin aivan mahtavaa täällä Brasiliassa, niillä on todella laaja valikoima sitten kanavoituja ja muuta hienoa kirjallisuutta tukemaan tätä aatetta. Mä palaan siihen hoitotyöhön, missä oltiin mukana, eli tähän niitä syöpäsairaiden sukulaisia kun autettiin, niin se oli todella koskettava. Ja sen jälkeen kun tämä avustustilanne oli ohi, nämä lääkärit ja hoitohenkilökunta ne kokoontuu tällaisen ryhmätilaisuuteen, jossa käytiin läpi ikään kuin niitä molempia istuntoja, sekä sitä, mikä oli näille potilaille että niiden omaisille. Ja siinä vähän niin kuin keskusteltiin, että missä vaiheessa kukakin on menossa ja ketä voisi milläkin lailla auttaa tai tukea. Ja se oli myös sellainen varmaan aika harvinainen tilaisuus, että en usko, että moni on ollut siinä mukana. Meitä oli pieni, ihan muutama ihminen, jotka oltiin vielä siinä mukana. Mä luulen, että Pekka varmaan
sen puitteissa laittanut puhumaan tästä, koska meitä ei ollut niin montaa. Ja mulle meillä oli sellainen niin varsinainen kohukohta, ja tämä on mun kohukohta ylipäätään tällä matkalla oli, että me päästiin sitten vielä osallistumaan niin kuin ihan siinä pöydässä niin, medioistuntoon. Eli Ahti, Pekka ja minä, niin meidät niin kuin, siellä oli sellainen hyvin ihastuttava fysi, siltä silmitään sokea tällainen, en ihan tarkkaan hänen niin ammattinimikettään tiedä. Oli psykologi, joka sitten kutsui meidät tähän piiriin ja sitten kehotti, että jos jotakin tulee, niin on syytä sitten kertoa. Ja tämä piiri toimi niin kuin brasilialaisen tyyliin, jossa on monta mediota ja muuta avustushenkilökuntaa siinä paikalla. Matkalla olleet tietää, minkälaista se toiminta oli siellä, ja ehkä joku muu vielä kertoo siitä tarkemmin jossain kohtaa niin sen käytännön järjestelyistä. Mutta siinä kun olimme ja virittäydyimme ja seurasimme ohjeita, niin mä olin jonkun verran mediumistinen ja vaskin intuitiiviselta kantilta, niin kyllä siellä selkeästi eräs ystävällinen entinen potilas tuli ilmaisemaan itseään. Ja oli hirveän hieno kokemus saada nähdä, että miten tällaisen tilanteen kanssa toimitaan siellä toisella puolella. Että, mä olen täälläkin tässä mediumistisessa ryhmässä työskentelemässä, niin se oli ihan sellaista niin kuin käytännön opetusta, mitä sai. Että, millä lailla he niin kuin ikään kuin kohtasivat sen hengen, joka tuli siihen paikalle. Et mulle se oli suhteellisen käytännön kokemuksena suht viino ja se tuli niin kuin tähän lähelle, että se ei tullut niin kuin voimakkaasti sitä kautta niin kuin, tullen mun kehoon. Ja sitten taas, miten he sen niin kuin, kohtasivat tämän hengen, niin se oli taas todella hyvä oppi ja hyvin saman käytännön läheinen, että he juttelivat tämän hengen kanssa ikään kuin hän oli se henki, joka olisi edelleen paikan päällä ja häntä kehotettiin sitten niin kuin, ottamaan vastaan se apu, mikä siellä niin kuin toisella puolella hänelle annettiin. Ikään kuin se yhteistyö olisi ollut täysin saumaton sen tämän puolen ja sen toisen puolen kanssa. Et tietysti nyt olemme siis paikassa, jossa todellakin on näitä, niin kuin näitä sairaaloita lähellä ja niin kuin, vankka, pitkä, monivuotinen työ takana, niin se oli varmasti niin kuin, tuntui ihan luonnolliselta ja oli kyllä mielenkiintoista. Mutta vaikka se oli, munkin panos oli vaatimaton, mutta sain sen kokemuksen. Se oli tosi mielenkiintoista. Ja tämän itse session jälkeen niin, tilanne suljettiin ja siitä niin kuin keskusteltiin vielä vähän näistä tapauksista. Ja no, paikalliset olivat myös aika tyytyväisiä siihen, että sanoivat, että siinä oli ihan hyvä toimiva energia. Että päästiin tuntemaan, että mitä se käytännössä on. Se oli tosi kiinnostava. Ja ei siinä mitään sen kuulunut, meille jäi kaikille hirveän läheiset ja miellyttävät välit useankin näiden matkakohteen paikkojen kanssa, koska tämä matkahan oli sellainen, että meillä oli todella rikas ohjelma. Mä nyt aloitan yhdellä tämmöinen pieni vuoden huippu siellä, mutta siellä oli tosi monipuolisesti, todella mielenkiintoisia paikkoja. Ja odottakaa vaan, kun ihmiset tulee kertomaan omasta kohteestansa, että ne on tosi inspiroivia. Kiitos Pekka järjestelyistä. No niin, kiitos. Otetaanko Mikko vaikka seuraavaksi nyt sitten kertomaan semmoisesta kohteesta, mikä suuri jäi? Mä yritän kaivaa sieltä kuvia esiin. Oliko siinä sun esimerkiksi? PowerPoint. Oliko se tikkuissa? Joo. Mun nimeni on Mikko Kyöstilä. Tämä tuli pikkasen yllätyksenä, kun oikeastaan sovittiin Pekan kanssa, että täällä on niin paljon puhujia, että mun ei ole syytä tähän puuttua millään lailla. Mä ymmärsin, että muutaman sanan olet valmis. Mutta mä voin sanoa muutaman sanan. Tässä... Tämä. On tämä. Ei, toi, mitä se Pekka laittaa siellä, niin se ei ole tämä. Joo, mä en päivän sitä. Niin, tuossa kun Pekka,
Minna sanoi, että minkämoista se on se mediotyöskentely siellä. Se poikkeaa pikkasen täältä, miten me ollaan ehkä totuttu näkemään. Jos otetaan se ensimmäinen paikka, missä meillä oli mahdollisuus olla, puhutko tästä Iteroista? Okei, no kuuntele, sä voit täydentää. Eli otetaan se mediotilaisuus, joka todella oli suuremmoista, että me päästiin seuraamaan sellaista tapahtumaa. Niin siinä on erilaisilla rooleilla ihmisiä, siellä istuu pöydän ympärillä. Siinä tilaisuudessa oli 10 ihmistä pöydän ympärillä, joilla jokaisella oli oma roolinsa. Sen lisäksi siinä oli niin kuin joka pöydän kulmassa vielä 4 ihmistä, joilla oli myöskin oma roolinsa, ja sen lisäksi oli vielä ihan ulkopuolella pöydän istumassa tämmöinen niin sanottu täysin selvännäköinen henkilö, joka sitten kertoi, että mitä siellä sitten myöhemmin jälkeenpäin, että mitä siellä oikeastaan tapahtui ja minkälainen liikenne siinä tilassa oli. Tämä on se kokoustila, jossa tämä tapahtuu. Siinä on vaan katsottu tuo yleisöä. Mehän istuttiin kuuntelemassa paljon erilaisia hyviä luentoja siellä. Mutta mua itse ainakin suuren vaikutuksen teki se erilaisuus, mitä siellä todella oli. Eli siinähän tuli sitten, se oli roolitettu niin, että siinä pöydän ääressä istui niin kuin median roolissa 4 ihmistä. 2 oli niitä ohjaajia ja sitten oli avustajia, keskustelevia avustajia. Ja sitten sinne tuli henkiä kertomaan, että tällainen tilanne. Ensimmäinen henki, joka siihen tuli, niin 2 kuvaa oli, täällä on takana kuvia, jotta voitte katsella sillä aikaa, kun minä tässä olet kuitenkin aika tylsän näköinen tässä edessä. Niin se henki, joka siihen tuli ensimmäiseksi, niin hän rupesi siellä melkein kiroilemaan. Näin jälkeenpäin vasta sitten ymmärrettiin tietenkin, mitä hän meille puhuu. Mutta hän oli kovasti kiukkunen, että mitä nämä tällä tekee tällaiset, koska hän oli ihan hermostunut. Meillä oli aika paljon seuraa sitten ilmeni, että meillä oli seuraa. Ja hän vähän niin kuin haistatteli, ei pelkästään Pekalle, vaikka Pekka luuli, että hänestä puhuttiin. Että tämä on siitä mediotilaisuudesta. Meni jo. No joo. Joo, siinä ollaan. No tuossa ollaan pöydän ympärillä juuri eräässä toisessa. Siis se ryhmä ei me oltu siinä paikan päällä. Mutta, eli henki oli hyvin kiukkunen, että häntä häiritään ja tällainen porukka vielä, jossa niin kuin hänen nähdäkseen on ihan semmoista rupusakkia, jotka on ollut keppustelemassa ja tehnyt ehkä vähän pahempiakin juttuja yhdessä heidän kanssaan ja tullaan heitä ehkä arvostelemaan. Mutta siinä toisin sanoen nähtiin, että median kautta tuli henki paikalle, jota sitten keskustelevan avustajan kanssa keskusteltiin ja hoidettiin niin, että hän sai rauhoittua siitä tilanteesta. Ja saatiin se asia käsiteltyä, eli toisin sanoen autettiin tällaista kärsivää henkeä. Ja sitten seuraavassa vaiheessa taas joku toinen media sai jonkun toisenlaisen viestin ja siinä sitten keskustelua kävi. Siinä oli myöskin hyviä viestejä ja vähän tämmöisiä rankempia viestejä. Mutta se koko jutun asetelma on aika lailla toisenlainen. Sehän on tietenkin täysin suljettu. Me oltiin aivan poikkeuksellisen onnekkaita ja etuoikeutettuja, että me päästiin mukaan kuuntelemaan asiasta. Ja näkemään sitä. Meidän piti olla hyvin hiljaa ja meitä valmisteltiin muutama päivä siinä, että voidaan yleensä ottaa osaa siihen. Eli ihan tämä tyyli sinällään. Mutta sitten se, mistä aikaisemmin Pekan kanssa vähän puhuttiin, oli ihan siellä loppuvaiheessa, josta minä ajattelin muutama sana sanoa, joka kuvaa sitä brasilialaista toimintamallia. Että siellä oli sellainenkin paikka, joka oli, mä en oikein muista sitä, miten se ei liittynyt suoranaisesti hallitukseen tai valtioon, mutta kuitenkin ne teki sitä niin kuin valtion ohella tavallaan valtavan suuri hyväntekeväisyystoiminta, jossa oli pohjana se, että tämmöinen varakas, osaava henkilö oli oman joukkionsa kanssa 50-luvulla perustanut vakuutusyhtiön, ja se vakuutusyhtiö tuotti rahaa, joka mahdollisti sen, että siinä Brasiliassa oli 57 taloa, mutta kun katsoo niitä kuvia, niin ne ei ollut mitään taloja, vaan ne oli kyliä.
joissa oli mahdollista, että siellä kävi lapset päivähoidossa, siellä kävi lapset koulua, siellä kävi vanhemmat ihmiset oppimassa erilaisia ammatteja. Ja siellä oli tietysti myöskin tätä ateriapalvelua. Siellä ei varsinaisesti asuttu, mutta sen ohjelman puitteissa, joka oli täysin tämän Allan Karikin oppien mukaista spiriitistä toimintaa, niin sen puitteissa käsitellään 2 miljoonaa ihmistä vuosittain. Eli siihen ohjelmaan kuuluu. Siellä on sellaisia tapauksia, että kun on lapset ollut siellä. Niin tässä näkyy niitä paikkoja, tuossa on siinä kartalla niitä kyliä, niitä sanottiin siellä taloiksi. Eikä siihen sen syvemmälle nyt tässä on aihetta mennä muuta kuin että kuvaamaan vaan sitä, että miten se Brasilia toimii. Että siellä on tämmöinen hyväntekeväisyys hyvin niin kuin arkipäivää, kun on niin paljon sellaisia ihmisiä, joilla ei ole juuri mitään ja olosuhteet on erittäin huonot ja vaikeat. Ja tässä käytettiin rahoituksena isoa vakuutusyhtiötä, joka antoi siihen suurimmalta osalta sen rahan. Täällä voi muuten varmaan heittää kommentteja siis sekä matkalla olijat, myöskin ne, jotka ei ole. Mutta olisiko nyt tässä mun osuuteni, ettei tämä aika lopu ihan kesken? Kiitos. Kiitoksia Mikko. Ja nyt sitten Eija voisi tulla kertomaan. Minä tuolta kaivan sitten esiin kuvia, mitä sä vaan pyydät tai kohteesta. Tuossa oli itse asiassa aika hyvä kuvakosta tuolla Mikollakin. Tuula-Maria on kerännyt se meidän. Tai Tuula-Mariahan se tietenkin, ainahan ne naiset perheessä työt tekee. Joo. Toivotko, että kaivan jotain kuvia esiin? Älä vielä kaiva. No niin joo, mä olen Eija Orpana ja olin mukana myös tällä matkalla, jolle mut itse asiassa lähetettiin 15 vuotta aiemmin. Pekka Suominen oli kertonut Allan Kardikista mulle 90-luvulla hänen unikursseillaan ja luennoillaan. Ja hän antoi Ateenassa vuonna 2000 mulle kehotuksen ja pyynnön, että matkusta kerran eläessä Brasiliaan ja menin käymään siellä, ainakin siellä isolla patsaalla. Ja siellä tapahtui paljon muutakin. Itse olen ollut näissä niin sanotussa mediaalisissa koulutuksissa ja omaa kasvuani vienyt sitä kautta eteenpäin lähes 20 vuotta. Ja viimeiset vuodet yhä enemmän ja enemmän kehittänyt tätä transsipuolta itsessäni. Sen tähden, että olen oppinut ymmärtämään itseni paremmin, ymmärtämään sitä, mitkä ulottuvuudet meille on annettu. Ja tämä matka pisti minut todella nöyräksi ja kiitolliseksi. Yksi matkaan liittyvä henki suurimmaisella tavalla on Joanna de Angelis, tämän kirjan tekstien viestittäjä. Ja te, ketkä täällä olette paikalla, niin monelle tämä kirja on tuttu. Minä tapasin hänet pari viikkoa sitten tällaisessa omassa transsikoulutus. Meillä oli tämmöinen koulutusviikonloppu. Ja piti kutsua sinne mukaan työskentelijä. Ja minä hämmästyneenä siinä syvässä tilassa kohtaan tämän nunnan. Ja tietysti ajattelin sitten, että mä olen niin paljon lukenut häntä, ajatellut häntä ja tämä kirja todella on puhuttanut, niin ehkäpä tämä tuli sen takia. Hyvä on, mutta työskennellään yhdessä. Siinä harjoituksessa ei annettu mitään ohjeistuksia, sen kummemmin noustiin portaita. Ja kun läksin nousemaan portaita, siinä mielikuvassa sain punaisen ruusun toiseen käteen ja valkoisen toiseen. Ja 5 porrasta noustiin ja tämä ruusu aukesi enemmän ja enemmän. Se oli harjoitus. Ja illalla sen päivän jälkeen yksin poikani asunnossa kiitollisena päivästä hiljennyin vielä ja kiitin mielessäni tätä nunnaa. Ja avasin tämän kirjan umpimähkään ja pyysin häntä, että anna minulle nyt sieltä joku mukava semmoinen yöeväs, minkä minä illalla sitten
luen. Ja se aukesi kohdasta. Ja siellä oli yhdellä rivillä lause. Tutkiskele avautuvaa ruusua. Ja silloin mun polvet notkahti. Ja minä sanoin, että anteeksi, että epäilin, että sinä olit kanssa. Ja tänä aamuna, kun tänne lähdin, niin tältä matkaltahan on paljon asiaa ja kokemusta. Mutta on pakko lukea, pakkoa ei ole. Mutta hänen toivomuksestaan, hänen terveisinään luen tämän. Voit tehdä enemmän ihmiskunnan hyväksi, jos päätät niin. Ojenna kätesi kaatuneelle, sano ystävällinen sana toiselle ihmiselle, hymyile yksinäiselle tarjoten hänelle veljeyttä. Anna ystävälle kukkanen, houkuttele hymy surullisen kasvoille, ympäröi onneton hellyydellä. On olemassa rakkauden roposia, jotka ovat paljon pankkien rikkauksia arvokkaampia, kun ne annetaan oikealla hetkellä ja hyvyydellä. Kukaan ei hylkää ystävää tai ylenkatso auttavaa elettä. Kilvoittele kunniasta rakentaa parempi maailma ja onnellisempi ihmiskunta. Eikö se ollut aika hyvä teksti? Ja niin kuin mä sanoin, että tämä oli yksi sellainen niitä matkan niitä kohokohtia, kun sain niitä henkilökohtaisia puhua tässä. Toinen erittäin lämmin kokemus ja kohtaaminen oli Chico Xavier siellä. Mutta ehkäpä kaikkein suurin, merkittävin, joka kiteytyy, se on siellä niissä kuvissa, missä ollaan Riossa. Otetaan sieltä niissä mun kuvissa Salvador Rio siinä lopussa. Ihan se siinä. Niin, täältä pitäisi löytyä. On sieltä loppupäästä kuvista. Sillä aikaa kun Pekka tuolta pyörittää, ei niitä kuvia, että pystytte ne kuvat sitten tuolta katsomaan. Yhdessä kohteessa, viimeisimpiä kohteita, johon mentiin tällaiseen keskukseen. Ja kun me mentiin näihin keskuksiin, niin meillehän aina esiteltiin, kuinka tämmöinen keskus toimii, mitä siellä tehdään. Ja niin kuin on kerrottu, että nämä ihmiset olivat vapaaehtoisena työssä siellä. Täällä paikassa oli 25-vuotias nuori geologian opiskelija poika töissä. Ja hän kertoi siinä. Ja kun me mentiin sinne pihalle sitten kahvittelemaan, ja kun minä näin tämän pojan ja hän minut, ja te matkalla mukana olleet näitte sen halauksen ja sen rukistuksen, kun ei meinattu irti päästä ja ne kyyneleet silmissä, ja totesin, että vihdoinkin me kohtaamme. Nyt meinaan ruveta silmät hikoilemaan. Ja se suunnaton rakkaus ja se semmoinen käsittämätön yhteys on hänen kanssaan. Ja tämä nuori mies sanoi aivan niin kuin kiteyttäen minulle koko tämän matkan tarkoituksen. Ei Jeesus toivonut, että me palvotaan kuvia ja patsaita, vaan hän antoi elämällään mallin, kuinka rakastaa lähimmäistä ja palvella toinen toisiamme, ja että se tehdään ilolla, ja että ollaan kiitollisia, että saamme elää ja olla elossa. Ne oli sellaiset sanat, minä tallensin ne itselleni kyllä niin syvälle tänne, että se on jo suunnaton lahja. Ja se kaikki se yhteys, miten näiden vieraiden ihmisten kanssa oli. Mun on pakko ottaa tuosta salkusta yksi, minkä mä olin kirjoittanut. Mä kirjoitin tuosta matkasta Suomen henkisen kehityksen liiton lehteen koosteen. Ja kun siellä oli tällainen, annettiin aiheeksi henkisyyttä arjessa ja auttamisesta oppimassa. Kun siellä todella se konkreettinen apu näille ihmisille oli myös sitä, että he tulivat tällaiseen keskukseen tuolta kadulta 60 ihmistä
eikö niin ollut päivässä? Oliko tämä se Niteroi-kohde? Joo, kaksi kertaa viikossa niin 60 ihmistä tällainen keskus pystyi auttamaan. Nämä ihmiset tulivat sieltä ja se oli aika järkyttävää nähdä, että siellä kadulla oltiin jo yö vietetty ja odotettiin, että päästään suihkuun, päästään parturointiin, päästään saamaan hoitoa haavoille, saadaan henkistä apua, tukea, kauniita lohduttavia sanoja, ei arvostelua, ei kritiikkiä. Katos taakse. Tässä on se keskus. Ja sitten siellä jaettiin henkistä ravintoa ja siellä jaettiin ruumiin ravintoa. Ja tämä ilo ja se, millä nämä ihmiset toimivat, sitä ei pysty kuvaamaan. Se kosketti minua ja mä tarkkailin, miten nämä ihmiset keskenään, näitä keskinäisiä kemioita siellä. Niin mä sanoin, että voi hyvänen aika sitä veljellisyyttä ja sitä yhteyden kokemista. Ja se, että kieli, mä olin kirjoittanut sitten tästä omat kommenttini. Jos kuvittelin, ettei yksi pieni ihminen voi vaikuttaa muuttaakseen lähimmäisten elämää paremmaksi, erehdyin. Jos kuvittelin, että pitää olla jokin tietty tutkinto ja työskennellä sosiaalitoimessa voidakseen osallistua auttamistyöhön, erehdyin. Jos kuvittelin, että pitää osata kunnolla kieltä voidakseen lohduttaa surevaa toisen maan kansalaista, erehdyin. Jos kuvittelin, että ihmiset kaukana maapallon toisella puolella ovat minulle tuntemattomia, täysin vieraita, erehdyin. Jos kuvittelin, että me täällä hyvinvoinnin Suomessa olemme viisaampia ja onnellisempia kuin jonkin köyhemmän maan kansalaiset, erehdyin. Ja kuinka helposti tulee ajatelleeksi, että okei, meilläkin on täällä näitä heikompiosaisia. Pitää auttaa näitä. Pitää auttaa. Mutta se ei poissulje sitä, että me voidaan auttaa ihmisiä muualla. Ja eikä vähiten merkittävä ollut tällaisen mediotilaisuuden juuri siinä, missä nämä lääkärit ja siellä näitä sairaalan asioita käsiteltiin. Sellaista mediotilaisuutta seuratessamme istuimme siellä sivustalla. Kesken sen illan sain niin valtavan rintakipukohtauksen. Hiki nousi pintaan ja henkäsin syvään ja ajattelin, että tässäkö tämä nyt oli, tästäkö lähdetään. Ei hassun paikka, minä olen valmis. Ja se kipu helpotti ja se tilaisuus jatkui. Ja yksi näistä medioista siinä pöydän ääressä, he ottivat myös kirjoittaa viestiä vastaan, pyörätti ympäri, nosti paperia ja osoitti minua sormella. Ja tuli ottamaan minua kädestä ja vei André Moreiran luokse, että André käänsi tämän viestin englanniksi. Viesti oli lyhykäisyydessään. Koti ja perhe ei ole vain se, mitä olen tottunut ajattelemaan, vaan se on paljon enemmän. Se kattaa kansan ja eri kansakunnat. Ja sinua kutsutaan palvelutyöhön, tahdotko tulla mukaan? Minä seisoin, hymyilin ja siimat hikoivat siinä katsoin ja André hymyili takaisin ja toisti tämän. Ja sanoin, että henkimaailma odottaa sinun vastaustasi. Ja minä vastasin kuin vihjealttari, että tahdon. No, mitäkö se tarkoitti käytännössä? Ei sitä, että laitan lehteen ilmoituksen, että no niin, että tässä nyt tehdään sitten tätä ja tuota ja näin. Ei. Se tulee arjessa. Se tulee niin pienissä. Ja minun on pakko kertoa tässä sen jälkeen, koska aina kun annetaan, elämän koulu on niin ihana, koulu etenee, tentit kovenee, ja kun annetaan tietoja ja lahjoja, niin myös katsotaan, miten niitä käytetään. Ja aika pian tämän jälkeen tulikin sitten semmoinen, sanon, että se oli 5 sentin tentti. Se tapahtui kaupan kassalla, iltamyöhällä. Ihmettelin, miksi menen kauppaan tähän aikaan ostamaan jotain. 16 euroa 75 senttiä maksoivat nämä minun ostokseni.
Ja valitsin pidemmän kassajonon. Ja siinä kassalla oli rouva, joka oli aina semmoinen iloinen ja ystävällinen. Ja kaivoin kolikoita kukkarosta. Ja harmittelin, että no voi ei mulla ole täällä, että oli 16 euroa tai se 60 senttiä. Sitten puuttui 5 senttiä. Ja tämä kassarouva sanoi, pistä se kukkaro pois, odota. Minä juuri pistin käden tänne taskuun, että tässä on se 5 senttiä. Minä katsoin ja hymyin ja voi kiitos, minä muistan ajatuksen. Sitten hän vakavoitui ja katsoi minua silmiin ja sanoi, että kiitos, huomenna niitä ajatuksia tarvitaan, olen menossa leikkaukseen. Ja mä olen oppinut saamaan sen, tuo yläkerta pitää minut ruodussa antamalla mulle sellaiset sähkövirrat läpi, että milloin niin kuin nyt tarkka. Ja minä toivotin hänelle, pistin tavarat kassiin ja kiitin ja toivotin onnea matkaan. Ja tiesin, kun menin kotiin, mitä minun pitää tehdä iltahiljentymisessäni. Ja se, mitä se palvelutehtävä on myös, se on ajatuksia, se on rakkauden lähettämistä. Ja siihen me pystymme jokainen. Ja tässäkin kun puhun tätä, te anteeksi, että kiitos. Henkimaailman rakkaus. Te voitte tuntea sen täällä nyt. Se tuodaan niin suurella voimalla. Ja kun te ajattelette sitä tuskan ja hädän ja kivun määrää, mikä on tänä päivänä ympäri maailmaa, niin meitä todella pyydetään, että me emme sulje sitä sydäntä ja pistä sinne vain sitä omaa perhettä, omaa läheisiä. Pistetään sinne vähän enemmän, eikä vaan vähän, vaan paljon enemmän. Koska kaikki yhdessä nämä ajatukset ja se rakkaus, mitä me lähetetään. Henkimaailma on tuonut siitä sellaista viestiä, että jos me näkisimme, miten jokainen pienikin apu nähdään tuolla toisella puolella. Ja jos joku on sellainen, joka ei tarvitse yhtään itse elämässään mitään apua, niin voi ajatella, että okei. Minä ainakin tarvitsen, olen tarvinnut paljon. Ja nyt ymmärrän, miten suuresti siunattu olen saanut olla kaikkien niiden vaikeuksieni kanssa, mitä olen läpikäynyt. Ja tämä matka nyt tuonne oli kyllä sellainen, että kun sanotaan, kun saa matkan jonkun lahjaksi, niin tämä oli minulle sitä. Ja se mediotyöskentely siellä, mistä täällä on puhuttu, ja kun itse olin näihin erilaisiin työskentelytapoihin tutustunut, itse osallistumalla, lukemalla, tutkimalla, selvittämällä asioita, niin se opetti myös ja antoi paljon uutta. Ja siihen, että kuinka me jokainen, mehän olemme jokainen medioita. Meillä on jokaisella sellainen herkkyys. Me voidaan, mitä me lähdetään vahvistamaan, kehittämään. Ja se, että me ymmärrämme, miten arvokas lahja se on ja miten sitä tulee käyttää. Siihen antaa Alan Carnegien kirjat ohjeistusta. Ja monelle voi olla tuttu jo ennen näitä vanhempi kirjaa Johannes Greverin, saksalaisen katolisen papin kirjoittama kirja Helmi Kruunin suomentama Yhteydessä henkimaailman kanssa. Samoja asioita. Ja että me muistaisimme, että meillä on sama päämäärä, eri tiet. Vähemmän arvostelua, enemmän rakkautta sillä omalla polulla. Ja että poimitaan sieltä näistä erilaisista, mitä ihmisille tarjotaan, näitä hengenantimeita. Otetaan sieltä se, mikä vie omaa kasvua eteenpäin, auttaa, tukee, innostaa. Ja se, että me otetaan se ilo mukaan. Vaikka minä tässä nyt itken tihrusta, mutta nämä ovat ilon ja onnen kyyneleitä.
että olen saanut tämän mahdollisuuden olla tänään, tässä, ihan nyt. Ja aivan niin kuin Thomas Merton, kirjailija, päiväkirjaa kirjojen uskomaton kirjoittaja, päätti aina päivän kuvaukset sanoihin, tämä päivä ei koskaan palaa. Niin ottaisimme tämän uskomattomana lahjana ja lähetetään sitä, niitä ajatuksia ja rakkautta. Nyt meille on tuotu tänne lähelle nämä pakolaiskysymykset. Ja tänä aamuna sattumalta, niin jokainen tietää, että kaikkihan on ihan vaan sattuma, eikö niin? Jota ei todellakaan ole, niin radio oli auki ja siellä tuli Jumalanpalvelus Tornion kirkosta ja kerrottiin, miten siellä nämä pakolaisasiat oli ja miten oli autettu ihmisiä. Niin mä ajattelin, että hyvänen aika, että tässähän tuotiin nyt tämä Allan Kardeckin oppien idea niin kuin meille, että miten me täällä toimimme. Ja tämä, mitä Mikko kuvasi, tämä viimeinen kohde siinä, niin sehän oli siellä sen katolisen kirkon keskus. Että miten siellä Brasiliassa toimi nämä katolisen kirkon hyväntekeväisyysjärjestöt ja nämä spiritistiset keskukset yhdessä ja se ihmisten auttaminen. Et ei niin paljon kiisteltäisi mistään oppia näistä, mutta jos meillä on halu tehdä hyvää, sen näki näissä keskuksissa, näissä ihmisissä, kun heillä oli se sisällä se halu tehdä sitä hyvää, niin heidät ohjattiin sinne. Ja siitä hyvän tekemisestä oli huikea esimerkki minulle. Puhutko Pekka siitä sairaalasta, sen synnystä enempi, vai sanonko tässä? No, Britta tulee vielä kertomaan vähän siitä sairaalasta. Joo. Niin, se oli sellainen näyttö. Ja kun mä ajattelin omia remppujani ja sairauksia, niin mä ajattelin, että hyvänen aika, että missä se usko on, että jos mä tiedän, että henkimaailmassa on niin paljon apua tarjolla, siellä on lääkäreitä, siellä on tiedemiehiä, siellä on tutkijoita, että miksi minä en uskoisin, että he voi saada tällaisen yhden pienen kropan tässä kuntoon. Kyllä se on ollut se mun oma uskoni, se tulppa enemmän kuin se halu sieltä. Ja se tuli tuolla luennoilla. Mä olen kirjoittanut sen muistiin sen myös, että mikä tuli henkimaailmasta, että sieltä voitaisiin auttaa ihmisiä paljon enemmän, jos meillä olisi halu ottaa sitä apua vastaan. Henkimaailma ei tee töitä meidän puolestamme, mutta ohjeistaa, antaa meille voimaa, antaa meille ideoita. Se ei ole vain viikonloppuina jonain kurssilla, jonain tiettynä aikana, vaan se on ihan siinä arkisessa elämässä, jokapäiväisessä elämässä. Ja se, mikä jäi tuolta matkalta myös hyvin vahvasti mieleen, oli se kaiken negatiivisuuden pois kitkeminen. Kaiken kielteisyyden, negatiivisuuden. Ja se tuli näissä keskuksissa hyvin esille. Ja kun ajattelee niitä ihmisiä, joita tuli näihin apua hakemaan, siellä oli huumeongelmaa, siellä oli kaikenlaisia riippuvuuksia, väkivaltaa, ihan niin kuin mitä on joka puolella. Ja Brasiliassa tämä huumeongelma on vielä suuremmassa mittakaavassa kuin täällä. Ja sen sijaan, että sitä arvostelua ja kritiikkiä, niin autettiin ja ymmärrettiin, että aivan niin kuin Eino Leinon runossa sanotaan, siinä uuden vuoden runossa, ei paha ole kenkään ihminen, vaan toinen on heikompi toista. Aina pitää muistaa se, että osat voi olla toisinpäin. Mulle se on ollut ainakin se vahva kasvattaja, kun mä meinaan arvostella jotakin ja nähdä, niin muista, osat voisivat olla toisinpäin. Ja jos niitä vaikeuksia on, niin aina on ollut siihen oma osuus. Oma osuus. Jos jollain on hyvin nyt, niin ajatellaan, miten ihanasti hän on niin kuin oppinsa käynyt läpi ja ymmärtänyt. Ja sitten kun on näitä vaikeita, niin jotain on jäänyt sitten käymättä läpi. Ja se, että jokainen meistä on mukana rakentamassa parempaa maailmaa ja ennen kaikkea lapsille.
kun näki tuolla ne pienet lapset, jotka tuotiin päiväkotiin sinne. Ja voitte kuvitella, että minkälaisista oloista he tulee, jos päiväkodissa heille vaihdetaan puhtaat vaatteet. Nämä vaatteet pestään päivän aikana ja nämä lapset puetaan puhtaisiin, kun he lähtee kotiin. Ja he voivat saada leipäpussin mukaan, kun ei välttämättä kotona ole ruokaa. Niin kyllä se minua ainakin äitinä ja lastentarhanopettajana puhutti todella paljon. Ja niin kuin sanotaan, minkä te teette pienimmille, sen te teette minulle. Näin on sanonut tämä suuri opettaja. Minun suurin opettajani. Ja uskon, että myös teidän. Tässä oli ne tärkeimmät ja asiat, mitä oli. Jos te haluatte kysyä, jos on tullut kysymyksiä mieleen, niin kysykää ihmeessä. Tehdäänkö niin, että Briitta pitää vielä esityksen ja sitten lopuksi voitaisiin varata vielä pikkuaika keskusteluun ja kysymyksiin. Voisiko Briitta tulla tänne? Kiitoksia Eija. Se tuli sydämestä. Ei tarvitse painaa ollenkaan. Mä voin kaivaa kuvia. Laitanko mä niitä sieltä sairaalasta? Joo. Hyvää iltaa kaikille. Nimeni on Briitta Huttunen ja olen ammatiltani mielisairaanhoitaja. Ja ensin haluan kuitenkin sanoa Eijalle siitä äskeisestä paikasta, josta kerroit, että siellä minulle myös oli mieleenpainuvaa se sydämellisyys ja lämpö ja se ystävällisyys, kun ihmiset odottivat, että ovet avautuivat ja pääsevät sisään. Niin mä muistan, että mä olin itse ajatellut silloin, kun siellä paikassa meille laulettiin, eikä me ymmärretty laulun sanoja, ja sitten me lauloimme heille suomeksi, eikä hekään ymmärtäneet, niin se yhteenkuuluvuus ja lämpö, se oli jotain ihan mieleenpainuvaa. Niin mä olin silloin ajatellut siitä päivästä, että parhaat bileet ikinä. Ne oli niin, ihan oikeasti se oli semmoinen, että vaikka pääsisin minkälaisiin partyihin, niin ei voittaisi sitä. Se oli semmoinen tapahtuma. Elikkä mun piti varmaan tulla tänne matkalle ihan sen takia, että pääsin tutustumaan tähän Andre Luisin psykiatriseen sairaalaan. En ennen tätä matkaa ollut juurikaan tietoinen näistä opeista, että olin aloittanut edellisenä syksynä Allan Karbekin ryhmän opiskelun, vai oliko se keväällä kun mä aloitin. Ja sitten te olitte siellä Helsingissä käymässä ja oli tilaisuus, niin siellä Pekka sanoi sitten, Ahti sanoi, että tehdään tällaista matkaa ja mä sanoin sitten, että mä tulen mukaan. Eikä mulla ollut aavistustakaan, että minkälainen matka se oli. Mutta se oli varmaan johdatusta, koska pääsin tutustumaan tähän Andre Luisin psykiatriseen sairaalaan. Ja joudun aika kovaan paikan eteen, koska peilasin koko ajan, mitä meillä on Suomessa psykiatrinen sairaanhoito verrattuna Brasiliaan. Että nousi valtavasti omia potilastapauksia tai toimintamuotoja, miten Suomessa on tehty. Ja, siellä ollessa ja senkin jälkeen valtavasti nousi kysymyksiä ja ajatuksia. Ja esimerkiksi tässä meille kerrottiin tämän paikan historiasta ja sitten sairaalan synnystä, niin siinä oli henkimaailma mukana siinä sairaalan synnyssä. Ja sitten mä tietysti mietin, minkälaista on ollut Suomessa tämä psykiatrinen sairaanhoito. Alkujaan ne psykiatriset potilaat lähetettiin, tai niin sanotusti hullut lähetettiin Seilinsaareen. Ja oli kaikenlaisia epäinhimillisiä hoitomuotoja Suomessa ja tämmöisiä sähkösokkeja ja muuta. Ja sitten vasta 50-luvulla tuli semmoinen lääkitys, jossa sitten saatiin niin kuin
psyykkisesti sairaaseen ihmiseen kontakti. Että sitä ennen niin ei juurikaan paljon saatu näihin ihmisen kontaktiin. En tiedä mikä on ollut Brasiliassa ennen tätä André Luizin sairaalatilanne, mutta joka tapauksessa mä peilasin itse sitä, mitä se on Suomessa ja mitä se on Brasiliassa. Eli siellä oli sitten täällä André Luizin sairaalassa, korjaa mua pitkä, jos mä oon väärässä, mutta mä käsitin, että siellä oli sairaanhoidon johtava henkilö oli spiritisti, kun Suomessa ei taatusti ole. Onko näin? Koko tämä sairaala on spiritistien perustus. Niin. Ja se toimii yhdistettynä länsimaisen lääketieteen kanssa. Ja kun potilas otetaan vastaan, kysytään potilaalta, tai jos potilas ei ole itse niin kuin sanotaan itsestään vastuussa, niin edunvalvojalta kysytään, että toivotaanko hänelle henkistä hoitoa. Ja jos potilaan vastaanottaessa henkinen hoito on pyydetty, niin hänelle tarjotaan myöskin henkinen hoito. Ja se on maksutta. Kyllä. Eli tämmöistä ei tapahdu Suomessa. Ja sitten mä kysyin siellä, että onko teillä käytössä eristys, niin siellä sanottiin, että aivan jossakin kriisitilanteessa on mahdollista, mutta yleensä ohjataan tällaiseen hiljentymis- tai rauhoittumishuoneeseen. Ja mulle tuli paha olo, kun ajattelin, miten paljon meillä Suomessa niin ihan mielivaltaisesti eristetään ihmisiä. Ja jotkut sairaalat ovat saaneet siitä huomautuksiakin. Ja sitten meillä on ylipitkiä eristyksiä ja vaarana on sitten, että tulee veritulppa ihmisille. Eli tämä hoitajien mielivalta korostui verrattuna näiden André Luizin sairaalan hoitajien ystävällisyyteen ja ihmisen huomion ottamiseen ja sydämellä hoitamiseen. Sitten mulla oli kova pala siellä, oli tällainen mieshenkilö hoidossa, joka toi mieleeni itse aikoinani hoitaman toisen mieshenkilön. Ja sitten kysynkin tältä André Luizilta lääkäriltä, että mikä hänellä on, ja hänellä oli sitten skitsofrenia, ja kysyin sitten, että onko ollut mediot mukana hoidossa, niin on olleet, mutta hän sanoi näin, että tämä mies on jossakin aikaisemmassa elämässä ollut mukana natsien näissä jutuissa ja on tehnyt niin kuin rikoksen ihmiskuntaa vastaan, ja nyt hän sitten tässä elämässä sovittaa sitä olemalla niin kuin koko elämänsä mielisairaalassa. Eli tuli hirveän paha olo ajatuksena, että joku viettää vaikka 60 vuotta mielisairaalassa hyvittääkseen jonkun tekonsa, ja sitten vielä Suomen olossa ainakin kohdellaan erittäin huonosti. Että eikö semmoinen ihminen jo ansaitsisi myötätuntoa ja hyvää hoitoa, jos on tämmöinen kohtalo, että tosiaan joutuu koko elämänsä olemaan mielisairaana. Eli se oli niin valtavan paljon tähän sairaalaan liittyvää mä en tiedä, pystyykö niitä edes tuomaankaan Suomeen, että tietenkin Suomi on ihan erilainen, mutta on ihana, kun on saanut edes niin kuin mahdollisuuden kurkistaa johonkin toisenlaiseen hoitoon ja hoitomuotoon. Kyllä se oli niin ihana siis matka kaikki. Oli paljon muitakin tällaisia koskettavia kohteita, mutta tämä vierailu sinne oli se, joka oikeasti niin kuin pisti mua miettimään ja ajattelemaan. Ja jonkun verran tietysti on tullut ajatuksiakin siitä, että miten niin kuin ymmärrettäisiin, että kyseessä on toinen ihminen, eikä niin kuin Suomessa kun hoidetaan, että on asiantuntijat, jotka on sen ihmisen yläpuolella, vaan että kohtaisi kaksi tasavaltaista ihmistä.
jolloin se hoito olisi ihan toista kuin että ollaan yläpuolella ja hoidetaan ja tiedetään paremmin, niin siihen toivoisin kyllä kovasti muutosta. Britta, kerrotko siitä, mitä Andrei kertoi tämän skitsofreniamiehen siitä regressiohoidosta? Onko sinulla siitä tietoa? Mitä siinä tapahtui? Eikö se ollut niin, että tämä mies ajoittain oli ihan pienen hetken pois siitä omasta maailmastaan, jolloin hän saisi kontaktin, mutta sitten kun ei ole sillä hetkellä ehkä mediota tai muuta apua käytettävissä, niin hän vajoaa taas siihen omaan maailmansa. Mä en muista semmoista, että siinä olisi ollut... No mä muistan sen verran, että... Kerrota. Eli tämä kyseinen mieshenkilö, niin hän oli käytännössä aina omissa maailmoissa. Niin, kyllä. Ja sitten ihan muutaman hetken, kun hän oli niin sanotusti päivätietoisuudessa, niin hän erään kerran, kun hän hätkähti siihen päivätietoisuuteen, hän polvistui, häntä oli hoitamassa 3 sairaanhoitajaa. Hän polvistui niiden sairaanhoitajien eteen ja pyysi sydämestään anteeksi, koska hän muisti, että aikaisemmassa elämässään hän oli ollut se, joka oli ollut laittamassa näitä 3 hoitajaa keskitysleirillä kuolemanjonoon. Ja nämä hoitajat kyristyivät hänen luokseen, ottivat hänen syliinsä. He rukoilivat hetken. Ja kiittivät Jumalan armoa siitä, että heille annettiin mahdollisuus kohdata siellä. Ja näitä tarinoita on paljon. Siitä on tehty ihan kirja portugalin kielellä tietenkin. Ja se on käännettävien kirjojen jonossa. Mutta me nähtiin vaan pintaa. Me ei nähty syvälle. Toinen kommentti tuli sieltä. Yleisesti ottaen tuosta asenteista, just niin kuin sä Britta sanoit, että ne on täysin tasavertaisia. Sinne lähtiessä vielä kiiteltiin ja ihmeteltiin sitä, kuinka suurella sydämellä he kohtaa näin. Okei. Käytetään tätä. Joo, okei, kuuluu selvästikin. Eli kommenttina tuohon, mitä Britta sanoi, että he kohtaa ihmiset siellä täysin samalla tasolla. Me oltiin lähdössä ja halailtiin siinä vielä porukkaa puolin ja toisin ja kiitettiin käynnistä ja annettiin lämpimät ihanuunosoitukset sitä ihmisenä ihmisen kohtaamisesta. Ja tämä Lucrezia, joka näkyy tuossa oikealla alhaalla kuvalla, sinitakki päällä, tummaihoinen nainen. Hän sanoi suurella lämmöllä, että meidän ja täällä ovien tuolla puolen välissä olevilla ei ole mitään muuta kuin että meillä on tällä kertaa nämä avaimet. Niin. Ja aika kovaa oli kuulla, kun kysyin siltä Andrei Morerolta, joka on tämän sairaalan johtaja, joka on myös normaali, ihan peruslääketieteellinen lääkäri ja myöskin spiritisti. Ja kun kysyin, että mitä tuloksia on saatu aikaan ja mikä on sitten, tuloksia oli saatu tällä henkisellä hoidolla aikaan, kylläkin, mutta mitä vaihtoehtoja koululääketieteellä olisi tällaisessa vastaavassa tapauksessa, niin hän lääkärinä totesi, että ei yhtään mitään. Voin oikeastaan lisätä vielä tuohon edelliseen, että heillä oli tilastotietoa siitä näiden vapaaehtoistyön työryhmien potilaiden, heillä oli yhtenä kohteena oli huumeiden käyttäjät. Että kuinka moni näistä huumeiden käyttäjistä, jotka tulivat tämän vapaaehtoistyön kohteeksi, niin kuinka monta prosenttia heistä pääsi pysyvästi irti huumeesta. Niin tilastotiedot osoittavat, että se luku oli moninkertainen verrattuna muihin perinteisen lääketieteen, perinteisen psykologian menetelmillä toimiviin toimintamuotoihin. Ja se oli puhdas tilastotieto ja siinä puhutaan vuosikymmenien perinteistä työstä. Eli ei ole mikään hetkellinen. Voidaan sanoa, että joku voisi ajatella, että no se on lyhyellä aikavälillä tehty vertailu, mutta se oli tehty ihan todella pitkällä aikavälillä se vertailu, että kuinka moni ihmisistä todellakin niin sanotusti pääsi kuiville. Annelle vierotus. Ihan vasta statistiikasta. 5% pääsee kuiville. 5% pääsee kuiville tilastollisesti lääketieteellisellä avulla, 15 spiritistisen hoidon omaavat. Eli se kertoo näiden ongelmien niin kuin vakavuudesta. Kuinka pieni osa kuitenkin pelastuu, mutta yhdellekin pelastuu myös 100%. Ja
se toiminta kohdistuu henkeen, missä jokaisessa olevaan ei-materiaaliseen sieluun. Ja kun se toiminta kohdistutaan oikeassa kohteeseen, niin se toimii paremmin se työskentely. Joo, meillä esimerkiksi, mä olin aikoinaan töissä semmoisella osastolla, joka oli niin sanottu kaksoisdiagnoosiosasto, eli hoidettiin ihmisiä, joilla oli skitsofrenia ja sen lisäksi huumeongelma, mutta ei todellakaan hoidettu sielua eikä henkeä. Ja hoitokeinona oli sitten miesvaltainen henkilökuntamiehitys, koska katsottiin, että sillä tavalla saadaan ylivoima, kun on paljon miehiä paikalla, niin ne eivät niin rettelöi ja muuta. Et mä en pystynyt siellä olemaan kovin kauan töissä semmoisella osastolla. Sitten muistan, siellä oli siellä kirjakaupassa tästä kirjasta oli kuvia, kun tämä oli piirtänyt tämä potilas, niin niitä oliko se siinä oli hakaristeja. Joo, kaikkia näitä piirroksia. Niin siitä tuli sitten mieleeni, että mulla oli kova pala se, kun sanottiin, että häntä ei voida auttaa. Ja mulle tuli ihan semmoinen tunne, kun mä oon jotenkin aina ajatellut, että niin kauan kun on elämää, niin on toivoa. Tuli hetkeksi ihan toivoton olo, mutta sitten mä jotenkin ajattelin, että kyllä varmasti voi rukoilla toisen puolesta. Ja sitten tuli mieleeni tämä kirja tästä Nossolaarista, jossa tämä lääkäri oli henkimaailmassa ja sitten hän näki, kuinka hänen puolestaan, hänen elässään oli rukoillut ainoastaan hänen äitinsä ja sitten joku naishenkilö, jota hän oli auttanut niin kuin ilmaiseksi, kun oli lääkäri, niin 2 ihmistä oli ainoastaan rukoillut hänen puolestaan, niin sitten tulee mieleeni, että jos on tämmöinen henkilö, joka on nyt suorittaa karmaansa olemalla tässä elämässä koko ikänsä mielisairaalassa, eikä hänen puolestaan yksikään ihminen rukoile, niin kurjalta tuntuu. Että kyllä mulle se rukoilemisen tärkeys avautui kyllä silloin. Joo, siitä on vielä tarkempikin. Kärsimys on meidän tervehdyttävä oppimisprosessi. Se on niin ihmeellistä, kun se voi tuntuakin. Niin Andre Moreira kertoi, kuinka se on itse asiassa meidän kaikkien hyväksi. Ja me olemme itse luoneet sille sen tarpeen. Että se vaikka se välillä vaikealta tuntuukin, niin sillä on kuitenkin oma kaitselmuksellinen tarkoituksensa. Kiitoksia. Täällä on vielä, olisiko Tuula-Maria halukas kertomaan jotain, entäs Anne? Pari sanaa. No Mairi lupas on täällä siellä sentään vielä rohkeita paikalla. Mä en puhu pitkään. Mä oon Maire Lehtonen ja olin matkalla mukana. Ja se oli ensimmäisen kerran, kun Pekka sitä alkujensa puhui, niin se oli ihan selvä asia, että mä lähden hinnalla millä hyvänsä sinne. Ja lähdin sinne etsimään vastauksia. Ja todella onnistuin saamaan niitä vastauksia, mutta sanotaan, että viime syksystä lähtien olen elänyt sellaista elämänvaihetta, jossa vastaukset, jotka tulevat ulkoa, eivät vastaa siihen, mitä minä tiedän sisältä. Ja nyt siksi en pidä teille täällä mitään suurta tarinaa tästä matkasta, koska minä elän tällä hetkellä, olen kirjoittanut englanniksi. Kaikki nämä mun elämäni tarinat tällä hetkellä purkautuu englanniksi ja oikeastaan on vaikea puhua tällä hetkellä suomeksi mitä asioita, koska kaikki pyörii englanninkielisenä mun päässä. Mutta että tällä hetkellä purkasin viimeksi eilen, Pekkakin soitti, niin huomasin, että mä olin ihan pihalla. Ja eilen purkautui taas lisää asioita eilisten tapahtumien myötä, mutta mä elän jossain 40-vuotiaana tällä hetkellä. Mutta
Et siitä perusteella. Mä en ole vielä päässyt tähän Brasilian matkaan asti, mutta mä toin kuvia mukanani ja jokainen voi niistä kuvista ehkä löytää jotain. Niitä on valitettavasti vain yli 1500 kuvaa siellä, että jos ne onnistutaan saamaan tuossa pyörimään, niin ne saa pyöriä. Ja tämän matkan anti mulle oli todellakin niin kuin se, että se avasi mulle ajatuksia, se todennäköisesti avasi juuri tämän kanavan, joka aukaisi mulle sen mun menneisyyden, jota mun tuli käydä läpi. Mä oon käynyt entisiä elämiä läpi ja mä olin jo todennut, että okei, tää on helppo juttu tää elämän saattaminen, mutta yhtäkkiä alkaakin elämä kulkemaan niin, että pitää lähteä sieltä syntymästä eteenpäin. Ja vielä syksyllä ja vielä tuolla Brasiliankin matkalla, niin mulla ei ollut mitään hajuakaan siitä, että mä tulisin käymään tällaista prosessia. Ja nyt noin 2 viikkoa sitten alkoi tämä prosessi ja se on ollut ihan hurjaa menoa. Mutta jotain, mitä ihan konkreettisesti haluan sanoa teille, jotka olette Allan Kardecin jutuissa mukana, niin sellaista sydämellisyyttä, sellaista rakkautta, mitä siellä koki, niin en ole kokenut muualla. Ja semmoinen aitous, se ihan puhdas auttamisen halu ja tarve, se oli niin kosketeltavissa, se oli niin joka paikassa nähtävissä, että se avasi ihan varmasti jokaisen meidän matkalla olevan sydämen ymmärtämään niitä asioita. Meillä ei täällä Suomessa ole samanlaisia tarpeita tällaiselle toiminnalle, mitä siellä oli. Mutta varmasti tämä ryhmä ja nämä ihmiset löytää ne tiet, millä me autetaan meitä täällä Suomessa. Ja mä sanon, että kun me ollaan tämmöinen suomalainen kansa, joka on kääntynyt sisäänpäin, niin se, mitä täällä tosiaan meidän jokaisen sisällä on, niin sen kaiken purkaminen, niin se vaatii, jos mikä, se tarvitsee näitä henkisiä oppaita, henkisiä opettajia. Mulle astui elämään henkinen opettaja, joka eilen muun muassa, hän oli laittanut, mä tulin kotiin 6 aikaan ja aukasin koneen ja sinne oli tullut viesti 18.09. Avasin sen viestin ja viestissä oli Where are you? Ja mä vähän närkästyin, että minkä takia mua kontrolloidaan. Miksi halutaan tietää, missä mä olen. Ja vastasin vähän tiukkasanaisesti, että mä just tulin tuolta purkamasta ystävättäreni äidin kotia. Ja laitoin vielä, että joo, että tuli paha mieli, kun piti purkaa sitä siellä, mutta mitä silloin väliä? Ja seuraavaksi sitten tulikin puhelinsoittaja ja hän sanoi, että nyt taisi käydä moka. Viesti tuli hänelle siten, että hän oli mennyt koneelle ja kirjoittanut sen ja lähettänyt. Ei niin, että hän olisi ajatellut tai miettinyt, missä minä olen. Mutta se viesti oli näin, että hän sanoi, että se tuli hänelle ja hänen oli pakko mennä ja lähettää sen. Ja sen jälkeen purkautui mun äidistä todella paljon asioita. Ja taas kävin tällaisen prosessin läpi. Mutta niin viime viikolla voin sanoa, että viime viikolla oli tämmöisen pitkän purkauksen jälkeen mä jo tuskailin ja totesin, että mä en halua käydä tätä, mikä tämä juttu on, ja jätin tämän kysymyksen viimeiseksi. Aamulla kun mä heräsin, niin mun päässä oli vain yksi sana, metamorfoosi, metamorfoosi, metamorfoosi. Ja mä jo niin kuin hermostuin, että ei, että mikä ihmeen sana tämä on, mitä täällä on tekemistä mun kanssa. Sitten mä lopuksi niin kuin oivalsin, että hei, että ai olenkin minä, joka olen metamorfoosissa. Sen jälkeen tuli rauha. Ja oli sitten kyseessä enkeli, mikä tahansa henki, mutta tällä hetkellä
mua viedään kuin Pärssian alusta. Kiitos ja siunausta teille kaikille. No niin, kiitos. Kiitos, Mairi. Mä kokosin, tässä oli niin hyviä kuvia tuossa Tuula-Marian kokoamassa jutussa, että mulla ei ollut läheskään niin hyviä kuvia. Mä nyt... me voidaan palata siihen vielä, koska musta tuntuu, että meillä on vielä keskustelua. Minnalta tuli vielä. Joo, kertoisitko vaan yleisesti sitä ihan matkarunkoa, että missä kaupungissa käytiin, että joku kuva syntyy? Joo, me ensiksi käytiin Rion vieressä Niteroin kaupungissa. Siellä oli eräs ystävällinen herra Paulo, spiritistisen keskuksen vetäjä. Ja me voidaan ottaa hänet tuosta esiin, koska se on itse asiassa erittäin hyvä. Mennään vähän tämän aikataulun yli, mutta ei se mitään. Nitero on tuossa ja tuossa on Rio de Janeiro, ne on ihan rinnakkaisia kaupunkeja. Ja tämä Paulo ei ole vielä tässä kuvassa, mutta hän asuu tuolla. Tuossa on tämä Paulo, meidän kaveri, ja hän kutsui sitten kotiinsa majoittumaan osan ryhmän jäsenistä. Tässä on Paulon koti. No se on piharakennus, että osa hänen kotiaan. Tuossa on spiritistinen keskus, joka sijaitsee semmoisella kadulla kuin Rua Chico Xavier, eli se on Chico Xavierin katu. He on saaneet tälle kadulle tuommoisen nimen. Ja tässä on ryhmäkuva tästä paikasta. Tässä on niin hyviä kuvia, että voidaanko me käydä täällä? Siellä oli luonto. Ennen kuin me lähdettiin menemään eteenpäin, niin meitä valmisteltiin, käytiin läpi tiettyjä asioita, koska meille oli annettu lupa osallistua tiettyihin tilaisuuksiin, ja sinne tilaisuuksiin ei mennä pystymetsästä, vaan siinä pitää ihan oikeasti valmistautua. Ja meitä autettiin siinä valmistautumisessa luentojen kautta ja myöskin annettiin suosituksia muuten. Tässä näkyy tätä heidän toimintaympäristöään vähän. Ja tuossa myöskin, tuolla puolella näkyykin sitten, tuossa Lahden toisella puolella on Rio de Janeiro. Täällä Niteroin kaupungissa on muistomerkki Allan Kardecille. Tuo on Allan Kardecin aukio. Hänen, oliko se 150-vuotis, hänen syntymästään, kun oli mennyt 150 vuotta. Tässä on tämä spiritistinen keskus, siellä Niteroissa oli muuttamassa. Ja ihan mielenkiintoisena yksityiskohtana, että kun ne rakensivat sitä uutta paikkaa, niin minkä takia heidän piti muuttaa pois, niin se nykyisellä paikalla on niin paljon huumekauppiaita, että ihmiset ei uskaltanut tulla illalla sinne, koska siellä oli aseistautuneita nuoria poikia, huumeiden käyttäjiä sillä seudulla, niin he eivät uskaltaneet tulla sinne. Ja sen takia ne lähtivät rakentamaan uutta paikkaa. Ja se päivällä, kun miehet rakenti tätä uutta rakennusta, niin iltasella sitten niin toinen työryhmä meni sinne rakennustyömaan keskelle rukoilemaan ja pyytämään luomaan henkistä perustaa sillä. Eli samalla kun oli työvuoro niin kuin fyysisen rakennuksen tekemisessä, niin oli myöskin työvuoro henkisen perustan tekemisessä. Ja siitä hetkestä lähtien, kun se on lähdetty rakentamaan, niin siitä hetkestä lähtien siellä säännöllisesti kokoontuu rukousryhmä pyytäen suojelusta ja johdatusta sille työskentelylle, mikä tässä paikassa on pyydetty ja suunniteltu tehtäväksi. Tässä on ryhmä, joka valmistautuu mediokyvyn harjoittamiseen. Siinä pyritään auttamaan tuonpuoleisessa olevia hädänalaisia henkiä. Tässä on päiväkoti, jota he ylläpitivät. Osa lapsien vanhemmista maksoi, osa lapsien vanhemmista ei maksanut. Eli se on osittain hyväntekeväisyyttä, osittain niillä, joilla oli mahdollisuutta tukea sitä, niin he myös osallistuivat noihin opetukseen. Ja siellä oli palkattuja päiväkodin ohjaajia ja opettajia. Sitä samaa paikkaa. Sitten käytiin
toisessa hyväntekeväisyyskohteessa, ja tämä kohde myöskin on erään spiritistisen keskuksen ylläpitämä. Ja toiminta ylläpidetään kirjojen myynnillä. Siellä on eräs hyvin tunnettu medio, Raul Teixeira, jonka kirjoja on myyty ympäri maailmaa. Ja tämmöisen käytäntöön nuo kaikki ovat vähäosaisia. Ja heille sen lisäksi, että opetetaan kouluasioita, niin heillä on myöskin askartelua ja muuta siellä. Todella iso paikka. Ihan luonnon keskellä. Kuulemma ensimmäisen kerran, kun tätä ei ole rakennettu, niin ne joutui puitten alle laittavat jotain paperia ja muuta. Ja sitten puitten alle ne piti niitä päiväkoteja, koska silloin ei ollut vielä mitään rakennuksia. Tämä oli se kohde, missä autettiin kadulla eläjiä. Kadulla eläjät todellakin saivat lämpimän vastaanoton. Heille opetettiin Jeesuksen evankeliumia. Kerrottiin syy- ja seurauksen laista. Tuotiin esille, että meillä jokaisella on kuitenkin toivo edessä. Me pystytään rakentamaan itselle parempaa tulevaisuutta. Ja meillä jokaisella on ihmisarvo. Me olemme jokainen tärkeitä ja me jokainen pystytään tukemaan toisiaan. Se tunnelma, mikä näissä paikoissa oli, sanoin kuvaamaton. Se oli niin tarttuvaa. Ei siihen löydy sanoa. Oltiin todellakin ihan vakavia asioiden kynnyksellä, mutta kyllä siellä se hymy oli kuitenkin mukana. Käytimme välillä päivällä ehdittiin käymään katsomassa vähän maisemiakin, mutta kyllä se oli aika asiapitoinen tämä reissu, että se oli ihan totta. No Belo Horizonte on Keski-Brasiliassa sijaitseva kaupunki. Me käytiin tämmöisessä paikassa, joka on Chico Xavierin koti. Se on hänen muistokseen perustettu tämmöinen rakennus, missä on tietoa hänestä ja muistomerkki hänen elämästään. Ja vierailtiin myöskin hänen työpaikallaan, jossa hän kirjoitti muutaman erittäin merkittävän teoksen. Siellä löytyy Chico Xavierin aukio, tämä Pedro Leopoldo oli se kaupungin nimi. Sitten meillä oli opiskelua, tai päivällä pidettiin luentoja, tutustuttiin tiettyihin asioihin. Ne on videoitu, ne pitäisi ne videot koota vielä ja tehdä niin kuin hyvin järjestelmällisesti. Siellä käytiin läpi, että miten spiritistinen keskus toimii, kuinka se toimii yhteistyössä muiden organisaatioiden kanssa. Vähän huonosti näkyy tuo puhelinkoppi, kun Anne oli siellä. Sä kuvasit puhelinkoppia, ehkä minua. Ja tämä oli se sairaala, missä käytiin. Se on todellakin psykiatrinen sairaala, joka on spiritistien perustama. Ja siellä on perinteisen lääketieteen rinnalla, kuten sanoin, niin kun potilas otetaan vastaan, niin häneltä kysytään, tai hänen edunvalvojaltaan kysytään, halutaanko tälle potilaalle henkistä hoitoa. Ja samalla tavalla kuin on fysiologinen hoito, niin on myöskin henkinen hoito. Samalla tavalla kuin on psykologinen hoito, on myös henkinen hoito, joka kohdistuu nimenomaan ihmisen henkeensä, se hoito. Kerrotko siitä? Tein tarkat hyvät muistiinpanot siitä, kun kerrottiin tämän sairaalan syntyhistoriaa. Ja kun oli tällainen medioryhmä koolla, jossa tämä annettiin tämä ohjeistus. Se ei tullut suinkaan medioiden kautta, vaan paikalle materialisoitui henkimaailmasta 4 sielua, jotka toivat tämän ohjeistuksen. He antoivat myös omat allekirjoituksensa todisteeksi. Ja sen lisäksi myös on painettu paraffiiniin kädenjälki. Tämä on vain sen takia todistusaineistona, että tämä on todella tullut henkimaailmasta. Ei median kautta, vaan vielä sieltä. Se oli aikamoinen. Ja sen verran myöskin, että kun tämä sairaala perustettiin, niin André Luis ja myöskin monet henget siellä Nossolari henkisiirtokunnassa niin olivat olleet kovin iloisia, koska tämmöinen oli perustettu, koska se oli kieltämättä niin kuin todella merkittävä tapaus. Me käytiin tutustumassa tämmöiseen kuin Emmanuelin spiritistinen ryhmä, joka on
keskittynyt nimenomaan Jeesuksen opetusten, perehtynyt siihen Jeesuksen opetuksiin ja niiden niin kuin ymmärrettäväksi tehtäväksi ja niiden omassa elämässä sisäistämiseksi. Ja heillä on myöskin tämmöinen toimintamuoto kuin veljellinen vastaanotto ja pitivät meille koulutuksen, kuinka me voitaisiin tätä veljellistä vastaanottoa pitää myös täällä Suomessa. Materiaali on vielä kääntämättä, mutta tämä tulee olemaan enemmän tai myöhemmin myöskin meidän toimintamuoto. No Andre Moreirahan tulee käymään meillä nyt 16. päivä ja 17. päivä seuraavaa kuuta. Hän toimii johtavassa asemassa tämän osavaltion spiritistien lääketieteellisessä yhdistyksessä ja myöskin hän toimii vapaaehtoistyötä tekevänä mediona tuolla spiritistisessä sairaalassa. Hän on, sanotaan, en minä löydä sanoja, mutta siis on kyllä suuri ilo tutustua häneen ja keskustella asioista, koska hän pystyy valaisemaan asioita hirveän jopa minulle ymmärrettävällä tavalla. No seuraavaksi käytiin Salvadorissa, tutustuttiin siellä tämmöiseen spiritistiseen keskukseen ja hyväntekeväisyysinstituutioon, joka hoitaa tuhansia lapsia päivittäin. Joo, ei se kuulu oikein niin. Mutta tämä oli se oikeastaan se paikka, mikä niin kuin Divaldo Francohan on käynyt täällä Suomessa ja hänen kirjansa Tämä onnellinen elämä. Suosittelen jokaiselle, kyllä se on sielun ravintoa. Ja täällä on nuorille aktiviteetteja. Tässä oli nuorten ryhmä toimimassa, harjoittelivat soittamista. Tässä on sitten lapsia. Tämä on niin koululuokkia, niin taisi olla joo, ja erilaisia toimintamuotoja, mitä he tekivät siellä. Ja täällä oli sitten ne pienimmät, ja todellakin pienimmät, kun tuotiin sinne, niin heidän vaatteensa pestiin ja silitettiin. Ja ne sitten puhtaissa vaatteissa palasivat lapset äitinsä luokse, tai mummonsa luokse, tai sukulaistensa luokse. Ja niillä oli sitten leipäpussi tai pussi mukana. Ja tosiasia on, että ne olivat semmoiselle seuralla, että monet saivat sen päivän ainoa lämpimän aterian täällä päivähoidon aikana. Ja nämä kirjoista, tämä onnellinen elämäkirjasta, niin 5 euroa per kirja menee tukemaan tätä paikkaa. Että tämä Divaldo Franco on välittänyt yli 200 teosta, erittäin hyviä teoksia. Paljon semmoista arvokasta tietoa, mitä minun tietääkseni, no sanotaan sillä lailla, että kun niitä nyt rupeaa tulemaan, niin jokainen voi tehdä omat johtopäätöksen, mutta on siellä semmoista tietoa, mitä ei todellakaan pysty. No, tässä oli sitten eräs avustusmuoto. Täällä oli mun mielestä, oliko tämä niitä huumeiden käyttäjiä vai? Siellä oli AIDSia sairastavia myöskin, jotka otettiin hoitoon ja niille annettiin sitten ruokapaketti mukaan. Kerro vielä se, miten tämä Divaldo Franco, koko idea lähti liikkeelle. No joo, miten tämä, se paikka on suurin piirtein tämän kuvan kokoinen seutu. Se on niin kuin kokonainen kylä, tai sanotaan semmoinen kortteli. Ja miten se toiminta lähti aikansa käyntiin, niin hänellä oli vahva mediokyky. Ja hänelle tuli näky, jossa hän näki itsensä vanhempana hoitamassa suurta määrää pieniä lapsia. Ja hänelle kerrottiin, että sinä tulet olemaan tuo viistuolla. Hänen edessä oli se näkymä, missä hän hoiti niitä lapsia. Ja hän sitten elämässään ohjattiin sillä tavalla, että hän todellakin ajautui siihen tehtävään. Ja hän oli hyvin omistautunut lähimmäisen auttamistyössä. Hän perusti orpokodin, antoi kaikkensa, mitä hän itse pystyi ansaitsemaan sen ylläpitämiseksi. Kaiken mediokyvyllä tulleen tuotollinen ohjasi lasten ja vähäosaisten auttamiseksi. Ja hän oli hyvin omistautunut siinä työskentelyssä ja hyvin järjestelmällinen.
hänellä kun on sovittu tietty aika, niin se todellakin on sovittu tietty aika siitä eteenpäin. Ja esimerkiksi kun Suomessa hän kävi, niin kun hän tuli lentokentältä, vein hänet hotelliin, niin hän sanoi saman tien, että nyt minulla on kompromissi, minun pitää päästä huoneeseen kirjoittamaan. Ja yli 86 vuoden iässä hän matkusti, en muista nyt oliko siinä toistakymmentä Euroopan maata alle kuukaudessa. Päivällä hän matkusti, piti illalla luennot ja yöllä hän kirjoitti. Että se on poikkeuksellinen ihminen. Hyvin omistautunut. Siellä on näitä kirjoja ja kirjasto, mistä pystyy ihmiset lainaamaan kirjoja. Sen verran voisin sanoa myöskin, että tämä Metsäsahti-säätiön kirjasto on erittäin hyvä ja laaja-alainen. Kannattaa käyttää hyväksi. Tulemme hieman myöhästymään ennalta annetusta aikarajasta, mutta vierailimme myöskin tuolla Salvadorin kaupungissa sitten muutamissa muissa spiritistisissä keskuksissa, jotka olivat, ei voi sanoa toinen toistaan suurempia tai vähäisempiä, mutta hyväntekeväisyystyötä, ihmisten valistamista, joka kohtasi tuhansia ihmisiä. Ja nämä ihmisten ilmeet ja katseet, ne kertoo ehkä, siellä on tavallisia ihmisiä, jotka on päättänyt lähteä tekemään hyviä asioita. Ja ne on päättänyt ottaa toinen toistaan kädestään kiinni ja lähteä seuraamaan tätä ohjenuoraa ja kehittää itseään. Ja ei se, siellä välillä vaan tuli se liikutuksen kyynel. Ei sille voinut mitään, vaikka Riossa sitten käytiin myöskin ja mä olin viimeisen päivän kipeänä, mä en päässyt sinne mukaan, mutta no, Jeesus-patsan nyt varmaan jokainen tunnette. Mutta tuossa oli niinku lyhyt katsaus tähän meidän matkaan ja mä muutaman mietteen tein niinku itselleni tästä matkasta. Sovittiin, että jokainen kertoo jotain. Niin omakohtaisia havaintoja, niin ei ollut yhtään spiritististä keskusta tai instituutiota, jossa ei harjoitettu hyväntekeväisyyttä. Ei semmoista ole. Vapaaehtoistyö lähimmäisen auttamiseksi kuului hyvin olennaisena osana toimintaa. Ja apua annettiin monimuotoisesti niin elämän tälle kuin tuollekin puolelle. Siinä ei työskennelty pelkästään fyysisten ihmisten kanssa, vaan siinä myöskin autettiin hädänalaisia henkiä. Siinä on ohjenuorana ollut, ilman hyväntekeväisyyttä ei ole pelastusta. Hyväntekeväisyys on Kristuksen ylin laki. Rakastakaa toisianne niin kuin veljänne. Rakastakaa lähimmäistänne niin kuin itseänne. Se on yksi spiritismin tunnuslauseista. No toinen omakohtainen havainto oli, niin siellä pidettiin aina näissä paikoissa pidettiin säännöllisiä luentoja. Ja lasten ja nuorten kasvatus olivat oleellinen osa toimintaa. Niin nämä yleiset luentotilaisuudet, mitä siellä pidettiin säännöllisesti, opintoryhmät, niin se oli niin kuin yhtenä tärkeänä osana heidän toimintaa. Ja Karrikin ohjenuorana on ollut, että tarkoitusperänä on ihmisen moraalin kehittäminen. Silloin kun me nähdään, autetaan toisiamme, lähdetään opiskelemaan, mitä ihmisenä eläminen on, kuinka me päästään kehittymään toistemme kanssa, niin se meidän moraalinen kehitys, se on tämän kaiken päämäärä. Ja sen kanssa me todellakin mennään eteenpäin. No omakohtaisista havainnoista, niin mä opiskelu ja yhteistoiminta, niin sitä oli todellakin viikoittain ja paljon. Erittäin hyvin järjestäytynyt yhteistoiminta. Mutta se oli ulospäin kuitenkin hyvin pelkistettyä. Siellä ei mä ainakaan nähnyt missään mitään prameilua. Eikä siitä ollut varaa. Ne varat, mitä oli, ne käytettiin ja ohjattiin nimenomaan hyvän tekemiseen. Ja lähes kaikissa, tai sanotaan, että jokaisessa, niin Jeesuksen opetukset ovat erityisesti lähde. Hänen opetuksinsa perehdytään opiskelun lisäksi oman itsensä ajattelun, tunteiden, tekojen kehittämisen kautta. Eli kun me vierailtiin siellä
Niteroissa, Riossa, Belo Horizontessa, Salvadorissa, niin Jeesuksen opetukset siellä oli, ihmiset halusi sitä ei pidetty sillä lailla, miten nyt sanoisi sitä, niitä ihan oikeasti haluttiin lähteä ymmärtämään, että mitä se Jeesus, joka on ihmiskunnan historia, on olemassa historia ennen sitä ja sen jälkeen, niin mitä hän on meille jättänyt. No ohjenuorana siinä oli, että rakastakaa toisiaan ja siinä ensimmäinen opetus, ohjeistakaa itseään, siinä on toinen opetus. Ja kuka on kaikista täydellisin, kenet Jumala tarjosi ihmiskunnalle oppaaksi ja malliksi, niin henget sanoivat siinä selvästi, että se on Jeesus. Hän on paras opas, paras malli, mitä me voidaan yrittää lähestyä meidän omassa jokapäiväisessä elämässä. No, se asia, mikä minua aina jätti ihmetyksen, eli tämä pyyteettömyys. Siellä ei kukaan koskaan tule pyytämään yhtään mitään keneltäkään. Ja mä kysyin, että miten te pidätte yllä sitä toimintaa, joka auttoi niin monia ihmisiä, niin se toiminta pidettiin yllä kirjamyynnillä, myyjäisillä, jäsenten vapaaehtoisilla lahjoituksilla, jäsenmaksuilla ja niin edelleen. Meidän kyky oli valjastettu pyyteettömän lähimmäisen auttamistyö. Siihen ei liittynyt minkäännäköistä maksua ja opiskelua ja yhteistoimintaa, sitä oli viikoittain hyvin paljon. Ja ohjenuorana sille oli, että ehtona sille, että voi saada puolelle hyvien henkien suopeuden, on nöyryys, omistautuminen, uhrautuvaisuus ja kaikista absoluuttisin moraalinen ja materiaalinen pyyteettömyys. Antakaa ilmaiseksi, mitä olette ilmaiseksi vastaanottaneet. Tämä oli näissä toiminnoissa oleva ohjelma. No, vierailua järjestävänä voisin sanoa, että vierailut näytti paljon. Kuitenkin me näemme vain pintapuolta ja vain murto-osan hyvin järjestäytyneestä toiminnasta. Ja Brasiliassa vuonna 2010 tehdyn kartoituksen mukaan asui noin 4 miljoonaa spiritismin elämän katsomuksen omaksunutta ihmistä. Ja siellä toimii yli 13 000 spiritististä keskusta. Ja lisäksi ympäri maata on 1495 spiritismin periaatteita seuraavaa hyväntekeväisyysjärjestöä. Brasiliassa on myös lukuisia spiritismin periaatteita kunnioittavia kouluja ja sairaaloita, ja noin 90% näistä instituutioista soveltaa toiminnoissaan ainakin osittain kansallisen kattojärjestön tukimateriaalia ja kehittämisohjelmaa. Ja tämä monumentaalinen vapaaehtoistyö lähimmäisen auttamiseksi ja ihmisen moraalin kehittämiseksi auttaa säännöllisesti miljoonia ihmisiä henkiseen kehitykseen. Sen päämäärä on puhtaasti moraalin kehitys. Meidän henkemme kehitys, meidän sielumme kehitys. Ja eri järjestöjen edustajat siellä Brasiliassa ja myöskin kansainvälinen spiritistinen organisaatio on sanonut, että olemme valmiita kokemuksellamme ja tiedollamme auttamaan, kehittämään toimintaa. Minä kerron, että meillä on Suomessa ihmisiä, jotka on asiasta kiinnostuneita ja on valmiita tekemään asiaa. Ja he ovat täysin varmoja siitä, että Allan Karikki ohjenuora pystyy auttamaan ihmisiä, varmasti myös teidän elinympäristössään. He ovat sanoneet, että jos te tarvitsette meitä, haluatte meidän tukea, niin me autetaan kyllä. No, matkalta opittua ja mitä vierailut brasilialaisiin spiritistisiin keskuksiin meille opettivat. Varmaan jokaiselle se on opettanut, niin kuin kuultiin, niin eri ihmiset lähestyy asioita eri näkökulmasta. Mutta mä itse lähdin miettimään, että onko Suomessa tarvetta vastaavalle. Ja Eija sanoi hyvin, että hätä tuntuu kasvavan päivä päivältä. Kyllä me eletään sellaisessa yhteiskunnassa, missä ei välttämättä niinkään se materiaalinen kärsimys ole, mutta se henkinen kärsimys ja henkinen tyhjyys on hyvin suuri. Onko joku teistä eri mieltä tai onko joku huomannut vastaavaa? Onko meillä kaikilla Suomessa täällä henkisesti asiat oikein hyvin? Kyllä monet näkee, että siinä on vielä parannettavaa. No onko Suomessa mahdollista kehittää vastaavaa toimintaa? Niin kyllä Suomessa löytyy hyvätahtoisia ihmisiä. Me saadaan kokonaisempaan tukea sieltä Brasilian päästä ja kansainvälistä yhteyksistä, jos halutaan. Henkinen tuki, rakkauden ja Jeesuksen opetusten
sisäistämisen mukaisesti. Me saadaan henkistä tukea, jos me löydetään itsestämme rakkautta, joka palvelee. Ja meillä on pyyteettömyyttä ja halua toimia Jeesuksen opetusten mukaisesti. Ja meillä on varmasti esteitä ylikäytävinä. Mutta kun me saadaan tietoa, niin kyllä me varmasti sitten päästään niiden esteiden yli. Ja yhtenä haasteena on, että ymmärretäänkö ja tunnetaanko Karrikin koontamaa spiritismiä oikeastaan ollenkaan. Ei oikeastaan tunneta. Se on se tosiasia isolle osalle ihmisiä. Ei tiedetä hyvää tekeväisyyttä, lohdutusta, toivoa, järkiperäisyyttä, luonnollisuutta, moraalia, filosofiaa ja tiedettä, mitä se tuo mukaan. Ja tätä oman itsensä kehittämistä ja opiskelua, jota nyt tapahtuu jo 2 opintopiirissä, ne on hyvin tärkeitä. No muutama käytännön asia niin näistä tilaisuuksista, niin kiitokset vielä kerran Ahtille ja Eiralle tästä paikasta, että me saadaan pitää. Täällä on niin hyviä ihmisiä, jotka haluaa tarjota paikan, että tämmöisistä asioista pystytään keskustelemaan, pyytämättä siitä yhtään mitään itselleen. Täällä he ovat aikaisin heränneet ja ruvenneet laittamaan paikkoja kuntoon. Kaikki täällä pyritään tekemään vapaaehtoistyöllä siten, että kulut jäisivät mahdollisimman pieneksi. On hyvä kertoa se, että kustannuksia me pyritään kattamaan kirjojen myynnistä ja yhdistyksen jäsenmaksuista. Ja kirjojen hankinta myös lahjaksi on suositeltavaa silloin pistetään tärkeää tietoa eteenpäin ja tuetaan tämän työn etenemistä. Ja missä se Eero on? Eero on sulla, niin Eero kirjamyyntipisteellä sitten niin varmasti pystyy suosittelemaan hyvän kirjan, että on olemassa, että tietyille ihmisille ei kaikille sovi sama kirja. On olemassa semmoisia materialistisen maailmankuvan omaavia ihmisiä, niin kuin mitä itsekin oli aikaisemmin. Niin pitää asioita, joillekin pitää asiat tuoda vähän hitaammin. Taas toiset ihmiset pystyy menemään jo hyvin syvällekin asioihin. Ja sitten tämän Allan Karrikin opin ystävät niin tietoa yhdistyksen toiminnasta ja yhdistyksen jäseneksi niin ilmoittautumisesta, niin voi kysyä allekirjoittaneelta ja meillä pystytään sitten kertomaan, että kuinka yhdistyksen jäseneksi pääsee ja minkälaista toimintaa me tehdään. Me pyrimme noudattamaan näitä samoja toimintamalleja, mitä tuotiin esiin tuolla Brasilian matkalla. No me pidetään täällä Vääksyssä erilaisia tilaisuuksia tulevista tapahtumista sen verran, että ne on joka kuun ensimmäinen sunnuntai, niin voitte laittaa allakkaan. Kello 13 alkaa täällä tilaisuus. Ja jos tämä aihepiiri kiinnostaa, niin olette hyvin tervetulleita, voitte kutsua ystäviä mukaan. Ja esimerkiksi seuraavana 3. päivä huhtikuuta on Chico Xavierin Äidit. Se on ensinäytös suomenkieliseksi tekstitetystä elokuvasta. Se kertoo Francisco Cândido Xavierin elämästä. Tuolla kirjamyyntipisteen vieressä on ilmoitus siitä tilaisuudesta ja se löytyy myöskin meidän nettisivulta. 17. päivä huhtikuuta on Andrei Moreira täällä kertomassa sovinnon tekemisestä itsensä, perheensä ja luojan kanssa. Se on pitkä, se on sunnuntaina niin koko iltapäivän kestävä tapahtuma. Siinä käydään läpi, kuinka monelle se on vaikea pala, tuo sovinnon tekeminen niin itsensä, perheensä ja meidän luojan kanssa. 1. päivä toukokuuta käsitellään mediakykyä spiritismin näkökulmasta. Ja 6. päivä, tuossa väärinpäin, eikö on se oikein, 5. päivä kesäkuuta, niin me käydään nyt sitten vielä muutama seikka lisää tästä matkan aikana opituista asioista. Ja Helsingin yliopistolla käsitellään tämmöistä teemaa homoseksuaalisuus kuolemattoman sielun näkökulmasta. Andrei Moreira on kirjoittanut tästä aiheesta kirjan. Tuleeko Andrei käymään ollenkaan Vääksyssä vai vain Helsingissä? Hän käy 16. päivä oli Helsinki ja 17. päivä Vääksy. Ja Andrei Moreiran luento on tämä sovinnon tekeminen itsensä, perheensä ja luojan kanssa. Suosittelen kyllä tulemaan paikalle.
Sen verran tiedoksi, niin lokakuun alussa pidetään kansainvälinen tapahtuma tuolla Lissabonissa, jolloin sinne kokoontuu ympäri maailmaa ihmiset, jotka ovat kiinnostuneita ja haluavat perehtyä lisää tähän aihepiiriin. Ja opiskeluryhmät, niin se on erittäin tärkeä osa tätä meidän toimintaa. Kun ihmiset ryhmässä lähtee miettimään ja käsittelemään näitä asioita, niin se avaa paljon laajemmin ja silloin usein keskustelun aikana huomataan semmoisia asioita, mitä toinen on huomannut, mitä itse on. Siinä niin kuin rikastuu se asia, kun näitä opintoryhmän kanssa tai opintopiirin keskuudessa käsitellään. Meillä on nettisivu ja äänikirjat löytyy. Täällä on paljon hyvää tietoa ilmaiseksi tarjottu ihmisille. Ja nyt pidän tämän tilaisuuden päätöksestä sen verran, että pitää ottaa Pekalta hetkeksi pois tämä mikrofoni. Haluan tässä kaikkien meidän puolesta erityisesti Pekkaa kiittää tästä koko matkasta, koska kyllähän te tiedätte, että ei sitä ilman Pekkaa olisi ollut. Ja ei olisi myöskään se ohjelma onnistunut, koska kyllähän me siellä seurattiin siellä matkan aikana, mitä Pekka teki. En mä tiedä, eihän Pekka nukkunut varmaan sen 2 viikon aikana. Muuta kuin sitten viimeisenä päivänä, vuorokautena, kun tuli maha niin kipeäksi, niin sitten hän sammui, kun sauna lyhtyi urakkansa jälkeen, niin pääsihän siihen viimeiseen tilaisuuteen enää mukaan. Mutta todella mä uskon, että meidän koko ryhmä on suurin halauksia ja kiitoksiin haluaa yhtyä. Tässä on hyvä tilaisuus kuitenkin kiittää meidän kaikkien puolesta, koska se oli meille kaikille yksi once in lifetime juttu, joka ehkä toivottavasti toistuu. Mutta oikein paljon kiitoksia Pekka sinulle ja tästä jatketaan innokkaina ja Hyvä Pekka. Hyvä Pekka. Kiitoksia vaan näistä sanoista. Tämä ei tule olemaan viimeinen matka ja tämä on yksi matka, joka antoi meille vähän rauttiverhoa, että mitä ihan oikeasti pystytään tekemään. Ja minä luotan siihen, että täällä tullaan pystymään tekemään asioita, jotka ihan oikeasti tulee parantamaan, tuomaan lohdutusta, tuomaan apua ihmisille. Ja minä tiedän, että täällä on hyväntahtoisia ihmisiä, jotka on valmiita tekemään ja osallistumaan siihen.